Samuli Piipponen, tänään Helsinki ja IFK kolmatta kertaa tällä kaudella vastassa. Mitä odotuksia pelistä? No, poikkeuksellisesti kova matsi varmasti tulee taas. Kotijoukkueen kova paine odotettavissa alkuun ja mun mielestä meidän pitää siihen nyt olla ekstra hereillä, että saadaan se pelin lähtökuntoon. Tuossa kauden ensimmäisen IFK-pelin ennakossa totesit, että kyllä se aina sytyttää pelata IFK:ta vastaan, varsinkin tuolla Helsingissä, ja tänään se on tosiaan toista kertaa nyt edessä sitten IFK-vieraissa. Miltä se nyt sitten tuolla edellisellä IFK-reissulla tuntuu ja miten se tänään nyt sitten sytyttää Piipposella pelata? No joo, siis niin kuin sanoin, kyllä se sytytti viimeksikin jo, mutta oli sen verran luokaton esitys meiltä, että olisi parempi sytyttää nyt paremmin sitten ja enemmän. No lauantaina, niin kuin tiedetään, Hämeenlinnasta ei pisteitä eikä maaleja herunut. Nyt kun olette tuon matsin käynyt kopissa läpi, niin mitä sieltä löytyi parannettavaa? Varmaan paljonkin, mutta mitä asioita erityisesti? No joka osa-alue löytyi parannettavaa. Ja semmoinen kamppailupelaaminen ja yhteiseen hyvään joukkueelle asioiden tekeminen, pienien voittavien juttujen tekeminen, niin siitä se perushomma lähtee. Sen kautta tulee sitten kaikki peliteknilliset asiat ja ylivoimat ja alivoimat sun muut tämmöiset jutut. Et mä näkisin nyt silleen, että meidän on kaikkein paras keskittyä siihen perustekemiseen ja olla kamppailuissa hereillä. No siinä tuli aika hyvin mainittua, mutta vielä pitäisi tiivistää, mitkä ne on ne teemat, millä IFK tänään kaatuu. Ollaan kamppailuvoimaisempi, luisteluvoimaisempi, tehdään yksi maali enemmän kuin vastustaja.